tämä tarpeista itsensä kehittämiseen, elämän hauskuttamiseen, se on melko uusi kehitys viimeisen ehkä 50 vuoden aikana ja monen ihmisen kokemusmaailmassa vielä uudempi asia, varsinkin suomalaisessa yhteiskunnassa. Ja nyt se tarkoittaa sitä, että meidän kodit on muuttunut sellaisiksi, että niissä on hirveät määrät tavaraa, me tehdään viihtyisiä ympäristöjä jatkuvasti käymällä kaupassa, viihdyttämällä itsemme sitä kautta. Ja tullaksemme lähemmäksi tätä resurssitaloutta, se tarkoittaa tietenkin sitä, että meidän pitää asua hieman leveämmin. Tarvitaan lisää neliöitä siihen, että ne vanhat tavarat saadaan sinne jonnekin varastoon. Otetaan asuntolainaa sitä varten, että saadaan lisää neliöitä sille ylimääräisen vanhalle tavaralle, kun sitä vanhasta luopuminen on niin vaikeaa. Ja tämä tarkoittaa piteneviä työ- ja asiointimatkoja, enemmän lämmitettäviä ja valaistavia neliöitä. Ja tämä on se viimeisten vuosikymmenten muutoksen kuva suomalaisessa yhteiskunnassa. Tämä on se, mitä ihmiset ovat saaneet kokea viime vuosikymmeninä kehityksen merkkinä. Ja sitten lopputuloksena tämä, jonka näin eräässä rännissä kadun varressa viime keväänä kotiin lähettyvillä. Jokipekka Oy lupaa tulla viemään turhat tavarat varastoista ja kellareista pois. Häiritseekö turha tavara sinua? Useimmat vastaavat, että kyllä. Kaikkein parasta on se, että tämä tapahtuu valtion tuella. Tähän saa käyttää kotitalousvähennystä, eli tämän ongelman ratkaisuunkin valtio tulee onneksi apuun. Ja sitten tämä kaikki ytyy tähän tämän päivän kysymykseen tulevien vuosikymmenten resurssitaloudesta. Tässä on Sternin raportista otettu päästöpiirakka globaaleista päästöistä. Ongelmasta, joka hajautuu useille meidän elämän osa-alueille, sektorille, johon ei ole yhtä, niin kuin amerikkalaiset sanoo, hopealuotiratkaisua, vaan joka on valtava. Muutamassa vuosikymmenessä, 40 vuodessa pitää päästä tilanteeseen, jossa me suurin piirtein viedään ehkä yhteen kymmenykseen meidän omat pääsyt ja aletaan ehkä mahdollisesti sijoittamaan merkittäviä määriä teknologiaa, joka pystyy jollakin tavalla sitomaan sitä kasvihuonekaasupäästöjä vielä pois. Eli toisin sanoen iso harppaus siitä, mitä me ollaan menty eteenpäin muutamassa vuosikymmenessä, pitää pystyä muuttamaan toisenlaiseksi kehitykseksi. Samaan aikaan tietenkin tämä resurssitalous tarkoittaa montaa muutakin asiaa. Se tarkoittaa kaikkea tätä. 75 miljoonaa ihmistä maapallolla vuosittain lisää. Se tarkoittaa sitä, että erilaisia perusluonnonvaroja öljystä viljelysmaahan ja pikkuhiljaa erilaisiin kaivannaisiin, niiden hinnat tulee nousemaan ja jossain vaiheessa niiden kulutusta joudutaan laskemaan, niitä joudutaan korvaamaan jollakin muulla. Ja nyt suuri kysymys on se, että tarkoittaako tämä resurssitaloudellinen muutos, käännös myös tätä. Samaan aikaan se, mitä me ollaan tuttu liittämään sosiaalisen yhteiskunnallisena ilmiönä tähän hyvinvoinnin, vaurauden, uuden keksimisen, onnellisuuden ja ehkä myös rakkauden kääntymistä alaspäin. Toivottavasti ei. Vastaus on tietenkin se, että ellei me osata tehdä hallitusti oikealla tavalla tätä uutta resurssitaloutta, niin näin voi todellakin käydä samaan tahtiin, kun luonnonvarojen kulutus kääntyy laskuun, kääntyy monet positiiviset asiat laskuun, mutta täällä olemme juuri sitä varten, että me mietitään sitä toisenlaista kehitysuraa. Täytyy kuitenkin tunnustaa, että vaikka puhutaan hyvin paljon siitä, miten siirrytään uuteen kehitysvaiheeseen, miten siihen investoidaan juuri nyt elvytysrahoja, niin se kaikki perustuu siihen, että me kuitenkin lähdetään miettimään tätä maailmaa, siitä, jossa suuri osa sekä energian että luonnonvarojen kulutus kasvaa ja ne vauhdittaa myös talouden kasvua. Samaan tahtiin kasvaa kasvihuonekaasupäästöt ja koko oikeastaan meidän tähänastinen länsimaisten yhteiskuntien modernin ajan kehitys on ollut juuri tätä, tällaisen positiivisen kehityksen kuvaamista. Tästä puolesta, jossa nyt edes ne luonnonvarat ja edes ne kasvihuonekaasupäästöjen ja edes energiankulutus laskisi, siitä meillä on hyvin vähän esimerkkejä, hyvin vähän kokemusta missään yhteiskunnassa länsimaissa. Ja tämä tekee tämän seuraavan askeleen epävarmaksi, pelottavaksi. Siitä ei ole kokemusta, sitä ei osata varmuudella tehdä.
Ja jälleen kerran juuri tämän takia me täällä olemme tänään koossa miettimässä niitä toisenlaisia askeleita. Ensin siihen luonnonvaran kulutuksen laskuuralle, kasvihuonekaasupäästöjen laskuuralle, kuinka siihen päästään sen jälkeen, miten siinä saadaan positiivisia ilmiöitä aikaiseksi. Kun puhutaan kulutuksesta ja samaan aikaan resurssitaloudesta, niin usein nämä rakentuu kahdesta täysin erilaisesta palasesta. Samaan aikaan me puhutaan nyt Kööpenhaminan kokouksesta, siellä rakennetaan tätä reittiä vähäiliseen maailmaan, sitä, jossa kasvihuonekaasupäästöille tehdään selkeä hinta, jota kautta siivitetään nopeampaa teknologista kehitystä. Samaan aikaan meillä on kuitenkin toinen reitti, se on se, mistä me ehkä tänään enemmän puhutaan myöskin, se, jossa ihmiset voi kokea jollakin tavalla tämän muutoksen tapahtuvan, jossa elämäntavat muuttuu, jossa päästään ehkä näistä pitkistä työmatkoista, kasvavista asuntokoosta, täyttyvistä varastoneliöistä jonkun toisenlaiseen kehitykseen. Ja tämä on samalla tavalla, joskin hieman väheksytty reitti tähän samaan asiaan. Nämä yhtyy vähintäänkin sitä kautta, että siellä Kööpenhaminassa, siellä Barack Obama tai Paula Lehtomäki ei valtaistu ottamaan merkittävää askelta kohti hiilen hinnoittelua ja sit toisin sanoen joidenkin tuotannon alojen jonkunlaista ulos hinnoittelua, ellei kansalaiset näytä jollakin tavalla olevasti tämän päätöksen takana, ellei ole riittävää joukkoa ihmisiä, jotka jollakin tavalla on indikoinut, että tämä on mahdollista. Toisenlaiset ratkaisut, toisenlainen tapa tuottaa hyvinvointia on yhtä lailla kiinnostava, houkutteleva. Tämä on siis se, mistä puhutaan kansainvälisen politiikan puolella, ja sitten tämä alanurkka, sen toteuttaminen jää, kuten tänään varmasti kuullaan, pitkälti niiden lähielinympäristöä tuottavien toimijoiden, kuntien ja myös työpaikkojen, se mitä ihmiset me päivittäin koemme työssämme tekevämme, minkälaisia ratkaisuja siellä toteutamme, ihan alkaen siitä, mitkä on ne työpaikan rutiinit ulottuen siihen, mitä siitä lopputuloksena syntyy. Nämä kaikki tuottaa sen kokemuksen siitä, että asiat muuttuu, mennään eteenpäin, me voidaan elää jollakin toisella tavalla. Tämän oikeastaan, jos miettii tätä kansantalouslähtisesti, mistä tämä oikeastaan koostuu, tämä suuren muutoksen rakentaminen, se liittyy kolmenlaisia ratkaisuja. Niistä pohjalla on tietenkin tämä suuret teknologiset harppaukset, jotka hoitaa kasaan sen seuraavan kehitysmaiden vaurastuvan väestön tarpeet vienne sille puhtaalle kehitysuralle. Samaan aikaan me tarvitaan myös toisenlaista investointimallia meidän vaurastuvissa maissa. Se on niitä uudenlaisia sähkönsiirtoverkkoja, se on niitä uudenlaisia nopeita junayhteyksiä, monia muita sellaisia asioita, jotka helpottaa meidän elämää. Ja sen kaiken päällä on tietenkin se, joka mahdollistaa oikeastaan sen mukavan, sujuvan elämän, erilaisia uudenlaisia palveluita, uudenlaisia tapoja jakaa resursseja, elintilaa, tavaroita. Ja nämä kaikki pelaa jollakin tavalla yhteen. Ilman näitä kahta ylintä tuolle alimmalle ei löydy tarpeeksi tekijöitä, ei ihmisiä, jotka innostuu niitä toteuttamaan, ei ammattitaitoista toimijaa, ei myöskään välttämättä investointiratkaisuja, joilla ne saadaan käyntiin. Nämä kolme eri kehitysmallia massatuotannosta, designin, brändien kautta tällaiseen kolmannenlaiseen ihmisten vahvaan osallistumiseen ja ikään kuin hyvin kuluttajista, käyttäjistä lähtevään yhteiseen vertaistuotantomalliin. Nämä kaikki jollakin tavalla kantaa hedelmää siihen seuraavaan isoon uuteen harppaukseen, jossa olennaista on pystyä tuottamaan vähähiilisiä ratkaisuja. Ja todellakin tässä neljännessä kehitysvaiheessa se varmasti ammentaa näistä kaikista kolmesta. Siinä on niitä uusia massatuotannon prosesseja, siinä on parempaa designia, mutta siinä on myös sitä, että ihmiset on eri tavalla mukana kulutuksessa. Sitä kautta näitä hyödyntämällä me päästään tästä aika epätoivosta tässä tilanteessa karkeistusta kuvasta, jossa hiilidioksidipäästöt nousee kulutuksen ja vaurauden kasvamisen myötä siihen tilanteeseen, jossa ne pitää pystyä taittamaan seuraavan 10 vuoden aikana laskuun.